No niin, nyt on veneen moottorit sitten kiinni tossa täällä vaijerissa. Nyt se pitäisi niinku vetää tää koko nippu tonne kyytiin. Mä en usko kyllä tähän niinku hetkeäkään, mutta niin. Jos tarpeeksi kovaa uskoo, niin mä uskon, että se voi sitten kyllä niinku toimiakin. Mutta otetaanpa nyt tästä nyt oikein niinku. Katsotaan. Kyllä se vaan oikeesti niinku oli totta. Siis mä en oikeesti uskonut kyllä niinku. En siis sekuntiakaan.